tähän liikkeen sitten, mistä mies on tehty, mistä nuori mies on tehty. Pistä kiekko häkkiin, lähtee kuljettamaan ja katsotaan mikä on Raalonin ratkaisu. Nostakaa kädet ylös kotikatsomossa. On se sellainen, on se sellainen. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se on mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Siellä kaveri nyökyttelee. No joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa.